You're fading too much. Mä oon nyt täällä lentokentällä. Mä ootan mun kaveria ja sit me mennään yhdessä tekemään se check-in. Ooh, I feel like... She's here! Me ollaan nyt meidän portilla. Me odotetaan lentokonetta. Are you excited? Yes! Ostettiin kahvia, koska meidän lento on myöhässä tunnin. Yay! I just hate guys when you're like... She's not happy about our flight being delayed. Yeah, you say it. We're finally boarding! Toi ruoka on vähän meh. Katsotaan, onko sitä hyvää. Such a bumpy flight. Tuolla sisällä on jotain tahnaa. What is it? Chocolate? No. I think it's red bean. Aren't you? Hảo thơm à? I told you. It tastes like toilet water. Bye. Yeah. Meidän kone on laskeutumassa. Se nukkuu. Mennään nyt hakemaan meidän matkalaukut sitten. Me koitetaan selvitä meidän hotellille. Ja sen jälkeen me mennään syömään jotain. See you later. Me ollaan vihdoin meidän hotellihuoneessa. Me ollaan ihan sikaväsyneitä ja meillä on kauhean nälkä. Kello on nytten 12 yöllä. Ja me tultiin tuomaan meidän laukut tänne ja nyt me lähdetään syömään. Katsotaan mitä me löydetään. Me löydettiin tämmönen ruokakatu. Ja me mennään katsomaan mitä siellä on. Meidän kaveri tuli meidän mukaan. You wanna say hello? Hey, I'm a stranger. First meet time. What do you wanna I eat? want something like warm because I'm kind of cold right now. I didn't show. Vihdoin me löydettiin ruokapaikka. 저 이거 보고 하는 거죠? Nälkä. 이거 찍어야지. Do you think it's very spicy? Are we gonna die? Spicy? It's spicy? No, it's just normal. We'll see. Sweet. 이거 한국적 이렇게 느낄 수 있게 음식도 그렇고 스파 같은 거. Ihan hyvää. 박수공 야경? Me ollaan valmiita. Kello on nyt kohta 2 yöllä. Ja me ajateltiin, että me mennään vielä 7-Eleveniin. Sitten me mennään meidän hotellihuoneeseen. Ja katsotaan mitä me löydetään 7-Elevenistä. Do you wanna eat something sweet or salty? Sweet. I'm craving for some ice cream. Some beverages, like Ooh, the yeah. sodas and stuff. So this one is good? Beverage. Good? Should I try it? Yeah. Okay, I'll try it. I'm gonna say the is 원조. Is Right. number one. It's good? It's like sauna in your plant. Like Oh, okay. Give me one. I wanna try. Yeah. Thank you. yes. 맛있어. 치킨 맛있어.
난 이거. Tässä on kaikki meidän ostokset. Are we ready to go? 아니야, 뭐 Nyt me vihdoin mennään takaisin meidän hotelliin. Okei, mä näytän teille mitä me ostettiin. Jotain tämmösiä karkkeja, koska meidän korealainen kaveri sanoi, että ne on hyviä. Haribo-karkkeja. Sitten tää on mun jatski. Tää näyttää niin hyvältä, koska salted caramel. Sitten meillä on jotain korealaisia karkkeja. I don't know, he said it's red bean like flavor. Meidän korealainen kaveri sanoi, että tää on tosi hyvää. Cookies. Our friend also said these are good. I'm talking English now. I was supposed to speak Finnish. Joo. Sitten on toisiakin keksejä. Tuolla on niinku jotain vaahtokarkki. Tahnaa. Lisää karkkeja. Did we have another drink? No. I thought we took the tea. It's the same thing with this. So he's like, you should take this. This is like some original, or this is better, blah blah blah. So we took. Me oltiin tyhmiä, me ei ostettu vettä. Me ostettiin vain yksi juoma. Me kuollaan janoon. Okay. Do you want to sit here? It smells like the one Chinese Lotus? drink. Yeah. Lotus fruit. It's so good. Okay, nyt mä haluan tässä. Oh my god, it tastes so healthy. Healthy? It's kind of sweet. Mä haluan tässä tätä jatskia. On super hyvää. It's melted. Yeah. 快，都吃了。我吃。Tuo sisällä on niinku jatskia ja sitten semmoista salted caramel tahnaa. 10 out of 10. Nyt mä haluan testaa näitä karkkeja. Haisee ihan siniltä pavuilta, niiltä punaisilta pavuilta. Nää onko jotain kirpeitä mansikkakarkkeja. Ja tää paketti oli niin iso, niin sen takia oli pakko ostaa. Ihan jees. Mä luulin, että nää on kirpeitä, mutta ne ei oo kirpeitä. Miten tää oikein? Niinku mansikan makunen, viinirypäleen makunen, sit ananaksen makunen. Mä testaan tätä mansikan makusta. Tää on niinku tämmönen marmelaadi. Tosi makea. No jotain pehmeitä suklaakeksejä. Miksi me ei osaa avata mitään näistä pakkauksista? Come on. Mä oon vaan tyhmä. Se tuoksuu ihan sika hyvälle. Ja nää maistuu siltä, jos joku on ikinä tehnyt lapsena semmosen mukikakun mikrossa, suklaamukikakun, niin tää maistuu vähän siltä. Mä oon joskus maistanut näiltä jotain toista tämmöstä keksiä. Siellä sisällä oli tota samaa vaahtokarkkia mömmöä, mutta mä en tykännyt siitä. Katsotaan, onko tää parempi. Tää on hyvää. Nyt mä ajattelin, että mä menen valmistautumaan nukkuun, koska huomenna me ajateltiin herää joskus 10 aikaan ja mennä kiertelemään tonne keskustaan. Ja sitten illemmalle me nähdään uudestaan sitä meidän kaveria ja sitten se näyttää meille jotain paikkoja ja mennään syömään yhdessä. Mä oon ihan väsynyt, me ollaan kävelty tänään koko päivä ja joo, mä oon ihan valmis nukkuun. Joten nähdään huomenna. Hyvää yötä.